Terve puuha. Meillähän tuo vähän tuuvua. Nyt se on tehtävä, eli tosiaankin nyt läneen testoon rantsua. Uudet uimahousut jalassa. Kiitoksia vaan lahjoittajalle. Ja nyt se sitten tuo hiekkapiitsi katoottaa. Osaan tuo lämpimämpi keliikki suona olla. Näitä on nyt vähän tuul asettu. Lityypit asettu. Tuu, katoottaa nyt. Hurnokkana mulla ei ole nyt pelastusliiviä. Hurnakkana menen pelastusliivitä. Hurnakkana pelastusliivitä. Nyt se alkaa lähestyä. Vettä on kyllä. Vettä on ainakin yllin kyllä. Siinä se nyt on piitsi. Piitsi enoppa. Siinä se on. Helvetti. Eihän siinä kun rohkeasti puhua. Kerranhan se vaan kirpassu. Lennot niin mukavasti liveen. Tähän pitää jokin vuotteen vaihtopenkki tuoda pekiksi. Pitäisikö nämä kengät jalassa mennä? Nämä kengät kyllä kestää vettä. Vesikirppukin on tuolla. Aika! Kyly! Vees. Erke. On se köly. Vesikirppu vain. Lumpeenlahden eessä vesikirppu vain. No nyt ollaan veissä. Kolmannella lähtö. 1, 2, 3. Kylymme ove. Helemi. Palena. En ui vielä etelä. Jäykistyy. Aika kyly. Aika kyly. Kylymme. Kumpelahden eessä se kirppu vain. Seivas kanki perseessä. Valala. Aika kylymme, ves. No niin. On aika kylymä, ihan kuin johonkin pakastimme meni. Ei irtoa nyt tatsan huutu perkele. Aika kylymä äkkiseltä.
Ruveta pikkuhiljaa totuttelemaan, kun ilmat lämpii jo. Peipa on kintut paskas. Nyt ei oo kintut paskas. Viilin kireit, ei oo kintut paskas. Paskat kintussa. Hui! Voin uija, jos olisi ottanut kaiken varalta tuon pelastusliivi. On niin äkkiä semmonen shokkitila tullu, niin kylmää. Mutta nyt on käyty. Kyllä se siitä, kun siihen tottuu, niin se tuas niin lähtöä siitä. Varovasti vaan totuuteltava, nyt on ekaa kerta yli tämä. Tämä on tuossa helvetin kylmää vettä. Kengät on tänne hiekko. Plastikki on sändiä tänne. Sändi niin Perkele. Tässä tuohon nokkiin semmonen, että saa kengät. Kengät tai jalat huuhto, kun kengät käy järvessä. Kuka se hiekkoa, siinä pieniä virityksiä. Mutta nyt tuli käytyvä järvessä. On kylmä. Huhhuh. Jeesuskaan. Mä nyt lämpii keliikkiin vielä joskus. Sen päivän näkyy, että olisi plussan puolella. Tännekin reuvuna tuudulle. Helvetisti. Ja uudet housutti pelaas ihan hyvää. Kiitoksia vaan, nyt ne on käytössä uudet housut. Persen reikä, ei nyt enää persen reikä. Ei milloinkaan en. Joo. Semmoista. Hyvä homma. Siitä se uintikaus alkaa. Lityypit pöytä.